Me ollaan Antiteatteri, iisalmelainen lyhyt elokuvaryhmä. Me tehdään verisiä toiminta-elokuvia. Ei pystyä juurikaan muuta. Tyhjiä kuin pässi, kuten huomaa. Niin, me ollaan saatu nyt valmiiksi 3 elokuvaa. Ensimmäinen oli Kahvitaako, joka valmistui tuossa 2002 ennen joulua. Ja sitten vuonna 2003 alussa niin saatiin valmiiksi toinen elokuva, Vertakoski. Se oli kanssa semmoista veristä mättöä. Sitten nyt 2003 syksyllä saatiin 3. elokuva, ja sekin oli veristä mättöä. Mutta entistä hienompana ja verisempänä. Paremmin tekniseltä toteutukselta paremmin. Niin. Tjökää! Totta puhut. Mitä kiinnostaa, minkälainen elokuva se oli? Mä haluan tän. Tää meidän toiminta saa alkunsa vuoden 2002 syksyllä. Tosin sitä ennen oltiin jo edes kesänä mietitty jonkinnäköistä antiteatterin touhua. Niin tosiaan, meitähän ei ole tässä kaikki, että meillä on aika paljon kavereita näyttelemässä ja aina rekvisiitasta lähti aina apuna. Meillä on musiikintekijöitä ja kaikki tutut bändit ja tämmöistä käytetään hyödyksi. Se on aika hyvä, että meillä on niinkin hyviä asioita kuin on. Mikä myö päästä äänneen kauikkaan? No, olisin minäkin voinut kyllä jättää sammua. Me ollaan Antitea!